No niin, me ollaan täällä Helsinki-Vantaan lentokentällä. Oli pikku hässäkkäpäivä. Mut nyt viini. Just tultiin meidän hotellille. Ihan sairaan kivan näköinen. Täällä on meidän kylppäri. Ihana kun on kylpyamme. Tosi kivan näköinen. Me ollaan siis semmoisessa kuin Hotel Icon, mitä tosi moni frendi suositteli. Jee! Tosi hyvän näköinen. Käydään kattoo vielä täältä. Views! Päästiin onneksi semi-korkealle. Sitten tuolla näkyy toi Harbor-alue. Jee! No niin, tehtiin nopea pikku freesaus ja nyt me mennään sushiin. Hirveä nälkä. Pikkusen ruokaa ja pari lasia viiniä. Sitten kamojen purkaa nukkumaan.